Lahti saa pääsee vielä tuohon kiekkoon. Ahtola tulee taklaamaan Lahtea. Mutta edelleen pitää Janne Lahti kiekkoa. Nyt tarvitsee kuitenkin apuja tässä tilanteessa. Ei pysty pelaamaan vielä viivaan Forest. Näin on täyttymässä IFK, mutta tästä tekee Jokerit illan avausmaalin. Ja onko se lopulta Pulkkinen, joka tuulettaa siihen malliin, kuin olisi ohjannut tuon kiekon sisään. Ottelun puolivälin yli on menty 45 sekunnin verran, kun Jokerit siirtyy 1-0 johtoon IFK on kotihallissa. Mut kattokaa kuinka Lahti roikkuu siellä kiekossa. Siinä on varmaan 2-3 kaveria sen ympärillä. Se pitää, haluu pitää sen kiekon ja sit imee kaikki sinne kulmaan ja heittää viivaa. Hakee sieltä takatolpalta uudemman kerran Pulkkista. Kurvinen pelaa hänet pois. Forest antaa Dennerille vieraan. Viivaana. Pulkkinen. Keskellä olisi Lahti. Kerralla liukuu nyt sinne Lundellin eteen. Pulkkisen laukaus kolahtaa ylärimaan ja lopulta maaliin. Oliko ensimmäinen veto maalissa, se vielä tarkastetaan videolta. Joka tapauksessa Jokerit siirtyy 2-0 johtoon. Joo, se oli Pulkkiselta hyvä kuti. Kuti en oikein nähnyt, oliko maskia vai ei, mutta hyvä kuti joka tapauksessa. Siinä oli oikeastaan IFK:lla oli paikka purkaa jo kerran. Ja sen jälkeen tuli se Pulkkisen ensimmäinen paikka ja sitten nyt tästä toisesta kiekkoreppu. 52-41. Ja Jokerit siirtyy 2-0 johtoon täyden Helsingin jäähallin seuratessa tapahtumia. Pulkkisen laukaus. Tuosta kuvasta en ota selvää, mutta joka tapauksessa kerällä viimeistelee sitten varmuuden vuoksi, jos ei se ole ensimmäinen ollut. Järventiä pienellä liikkeellä tanssattelee itselleen tilaa. Hämiltä on liukumassa sinne takatolpalle Kuhta. Mäki peittää syöttösuuntia, on valmiina blokkaamaan laukauksia. Kuhdalle kiekko tulee ja nyt pitäisi laukaa ja laukaus tulee ja se on maalissa. Näin pamauttaa Kimmo Kuhta kauden 10. maalinsa, kun minuuttia 6 sekuntia on jäljellä tätä kamppailua. Ja 1-2 numerot. Joo, hyvin nyt Kuhta Järventie saa hassiin tarpeeksi kauan.